Se on sunnuntai ilta, olemme täällä Färsaaria lukuun ottamatta todennäköisesti pohjoisen Euroopan tuulisimmalla Starikalla Espoon Leppävaarassa. Motonet GP alkamassa. Tiimistä mukana kasilla Kalle Patu, Veronika ja Kiia, Alisa juoksee sataseen. Nyt kuvataan ainakin toistaiseksi puhelimella, kun toi kamera jostain syystä piiputtaa. Ei nyt lähde käyntiin. Katsellaan, mitä saadaan aikaan tänne. Hyppään aamuun ruuhkaiseen, en vastaan tulijoista tunne yhtäkään. Ei tästä kaupungista saa reissuromantiikkaa. Ja vaikka kuinka yritän fiilistellä turin tän, ja vaikka kaunis ajatus päässä soi, se soi vain vähän aikaa. Ja haparoi, kun tänään lähden, otan mukaan mitä tarvitsen taivaalta tähden. Valitsen ja sitä seurailen, kun tänään lähden,
En taakse aio vilkaistakaan taivaalta tähden valitsen. Vaikken sitä kiinni saa, kun tänään lähden. Otan mukaan mitä tarvitsen taivaalta tähden. Valitsen ja sitä seurailen, kun tänään lähden. En taakse aio vilkaistakaan taivaalta tähden valitsen. Vaikken sitä kiinni saa. Jotain ihmetyttä, kun se kysyy mihin meen. Ja mä vastaan mihin vaan. Ja se kertoo mitä kuuluu ja miten sillä menee. Se tekee lähdöstäni paljon helpompaa. Ei tästä kaupungista saa yhtään lähdön tunnelmaa. Ja vaikka kuinka yritän fiilistellä tyrintän. Ja vaikka kaunis ajatus päässä soi, se soi vain vähän aikaa. Ja haparoi, kun tänään lähden. Otan mukaan mitä tarvitsen taivaalta tähden. Valitsen ja sitä seurailen, kun tänään lähden. En taakse aio vilkaistakaan taivaalta tähden valitsen. Vaikken sitä kiinni saa, kun tänään lähden. Otan mukaan mitä tarvitsen taivaalta tähden. Valitsen ja sitä seurailen, kun tänään lähden. En taakse aio vilkaistakaan taivaalta tähden valitsen. Vaikken sitä kiinni saa.